and Gav. Just trying to think what the analogy would be. You and Gav. They are brilliant. I did enjoy that lunchtime show. As ever. From our lunchtime position. Completely cold, completely blind with no wet track time at all. So yeah, this is a valuable, well, very valuable and very important guys and Maria Herrera. Yeah, well, what you'll do here in situations like this is you'll have riders that will have their heads in their hands waking up this morning. Da kommt auch angeheißt, während vorn Patrik Pulkkinen das nicht mitbekommt. Boah. Also wir nähern uns da wirklich einem neuen. Siellä Patrikia työnnetään, eli katsotaan nyt sitten, lankeako tästä sitten vielä ne M-pisteet, kun työnnät pelin tuohon ruutulipulle, ja niin kuin nähdään, niin pyörän oikea kylki on saanut vähän vaurioa siellä. Eli onko näin, että tuossa nyt mutkassa 14 olisi tuo, no joo, vaikea sanoa, mutta ihan viimeisessä mutkissa tämä, ja kyllä, niin, kyllä tuo kertoo tietysti kaiken. Vähän hävettäjän olottaa, mutta saattaa olla, että hän saa nuo pisteet, kun hän tuon viivan ylittää. Ei voi olla totta. Että tämä tapa tietysti, millä ne pisteet tulee, niin ei tämä nyt se paras mahdollinen ole tietenkään. Ja siitä Patrikki tulee työntämällä ruutulipulle. Niin kuin nähdään, niin pöyköt on käynyt vähän oikealla kyljellä ja siitä viivan yli. Ja sisupisteet ja sisupuukko Patrik Pulkkisen, niin, ja siitä pisteet tulee. Siitä taisi sitten 3 M-pistettä tulla Patrikille. No, sai ainakin TV-kuvaruutuaikaa. Kerrankin, joo. Hieno. No joo, tänään niin kisassa niin oli tosi vaikeita. Keli oli tosi liukas ja oli tosi vaikea pysyä pystyssä. Ja sit siitä kaatui tosi paljon kuljettajia koko ajan pois ja mä huomasin, että mä oonkin pisteillä. Ja sit siinä lopussa mä yritin pitää niin kuin pyörää pystyssä ja saada elämään ensimmäiset pisteet kotiin MM-sarjasta. Niin sitten vähän siinä keskittyminen ehkä herpaantui ja siinä lopussa mä yritin olla liian varovainen viimeisellä kierroksella ja sitten mä kaaduin siihen toiseksi viimeiseen mutkaan tosi hiljaisesta vauhista. Et mä itse ymmärrän vielä, että minkä takia mä kaaduin. Ehkä siinä vähän keskittyminen herpaantui, mutta harmi, että nyt näin pääsi käymään ja ei tää tee musta mun kuin vahvemman näihin ensi kisoihin varten. Niin nyt vaan jatketaan samalla tavalla tekemään töitä ja kyllä se siitä.